Metsolan metsäkoulu palaa myöskin radioon. Radiosta se aikana alkoi ja sitten Metsolan metsäkoulu siirtyy YouTubeen ja siellä se on tehnyt ansiokasta työtä. Ja itse liikkeenharjoittaja, yrittäjä Jouni Toppi tätä Metsolan metsäkoulua siellä YouTube-kanavalla myöskin. Ja tosiaan nyt sitten tervetuloa myös takaisin radioon, Jouni. Okei, kiitos, kiitos. Se alkoi siellä joskus muutama vuosi sitten tämä Metsolan metsäkoulu ja todettiin, että siinä on todellinen tarve. Se oli varmaan joskus 4-5 vuotta sitten, kun tehtiin, olisiko niitä ollut jopa 10 jaksoa. Ja siinä oli sitten vähän aikaa taukoa ja sitten mä rupesin YouTube-kanavaa pitämään, tai se oli jo ollut jo pitkään, mutta rupesin taas tekemään sinne videoita. Ja ihan ensimmäisiä videoita oli Metsolan metsäkoulu, Raivassahan valjaiden säädöstä. Olikohan Raivassahan terän viilaamisesta, jommasta kummasta tein. Ja sehän rupesi niin kuin todella nopeasti keräämään katsojia. Ja niin me sitten jatkettiin teemaa. Siellä on tällä hetkellä 160 videota tehtynä Metsolan metsäkoulua erinäköisistä aiheista. 160 videota. Joo. Siis ihan mega hitti tuli tästä Metsolan metsäkoulusta. Siellä on joku 250 000 on parraita videoita katsottu, niin kuin yksittäistä videota. Ja Karva auki 15 000 tilaa ja on meillä. Ja tässä viime viikolla katoin, niin 11 miljoonaa näyttökertaa on niin kuin kaikkiaan. Että on siellä joku istunut tuota kuvaruudun ääressä. Joo, niin Topi, mistä se sinun mielestä kertoo, että tämmöiset Metsolan metsäkoulun videot, siis ihan tavallista metsätyötä, metsähoitoa ja luontoa, niin mistä se sinun mielestä kertoo? No Suomessa on 300 000 metsänomistajia, jos vähän lasketaan perheenjäseniä mukaan, niin yli 500 000. Että onhan se jo niin kuin jonkunnäköinen osa kansasta ja ihmiset tykkää Suomessa liikkua metissä, meitä kiinnostaa. Onhan täällä niin kuin potentiaalia ja se on tietyllä tavalla niin kuin nykyaikainen kanava YouTube. Että kulkee ihmisillä puhelimessa mukana ja tulee hetki aikaa, niin sieltä voi katsella, mitä kiinnostavaa on ilmestynyt. Ja näiden videoiden kautta pääsee sitten aika helposti metsään. No joo, paljon ollaan metässäkin ja pääsee siihen tunnelmaan. Tuuli saattaa siellä puhallella ja vesipisaroita tulee kuvaruutuun. Että onhan se semmoinen, jos vähän huonosti vertaisin, niin köyhän miehen luontokokemus. Minkälaista palautetta sä saat näistä videoista ja silloin aikanaan myös radio-ohjelmasta? No YouTubehan on sillä hieno kanava, että kun sillä kaiken voi mitata, niin kuin käytännössä ihan kaiken. Meillä on tykkäysprosentti luokkaa 98-99. Siis ihan niin kuin käsittämättömän hyvää. Että kyllähän sillä aina Jouni päästää suustaan jonkun sammakon, niin totta kai niin kuin joku siihen tarttuu. Ja jotkut ilmaisee sen niin kuin hyvin verbaalein sanakäänteen. Niin kuin sinä itsekin teet. Eli selkeästi sinä haastat joskus vähän provosoitkin. No joo, sehän on selvä, että jos itse erehtyy provosoimaan, niin ihan taitusti joku provosoituu. Mutta se YouTuben mekanismihän on semmoinen, että mitä enempi kanavalla tai videolla on keskustelua, niin sitä enemmän se YouTube nostaa sitä videota niin kuin katseluehdotukseksi. Ja jotkut tubettajathan käyttää tätä niin kuin ihan raakasti hyväkseen, että provosoidaan, ihmiset provosoituu ja se niin kuin heidän videonsa näkyy paremmin ja kun siellä pyörii mainokset, he tienaa paremmin. Joo, niin Topi, mä luulen, että yksi salaisuus myös näissä sinun videoissa ja jutuissa on se, että sä puhut avoimesti ja suoraan myös omasta yrittäjyydestä ja sen myöskin negatiivisista ja positiivisista puolista. Eli sä olet tällä tavalla hyvin avoin. Suomen ja Savoon sekaisin. Joo, murteista on tullut hyvää palautetta. Ja kyllä mä oon aukaissut näitä yrittäjyyden iloja ja suruja. Kyllä ihmiset on tykännyt siitä avoimuudesta, että avataan vähän sielläkin niin kuin peilin takana olevia juttuja, että miksi jotakin tehdään tietyllä tavalla, tai minkä takia meillä on huollossa ruuhkaa ja on niin kuin kahden viikon jono, että mistä se johtuu. Niin, että puhutaan suoraan asiakkaalle, niin kuin se asia on. No juuri näin. Mitä muuten Metsolalle kuuluu, tuossa tuli sisälle, huomasi, että
kylläpä on hyvin aseteltuja tuotteita paljon, eli ilme oli semmoinen positiivinen, kun tähän tuli, ja tässä on myös pienekonehuolto ja monenlaista toimintaa, ja tietenkin tässä on myös pandemia-aika, niin miten oletko sä hyötynyt siitä kenties tai selvinnyt, miten kuvailisit tätä aikaa? No kyllähän korona-aika on meille ollut niin kuin positiivinen asia kaupankäynnin tiimoilta, että myynti on kasvanut ja viime vuosi oli hyvä vuosi. Tänä vuonna on sitten meitä piinannut toimitusvaikeudet, eli tällä viikolla otettiin vielä vastaan helmikuun ennakoita, jotka on tehty vuosi sitten loka-marraskuussa, eli tulee jopa puoli vuotta myöhässä tavara ja yhtään ei pystytä ennustamaan, että milloin se tulee. Että se voi tulla ennemmin tai se yleensä tulee myöhemmin. Että epävarmuus on inhottava niin meille kuin asiakkaillekin. Ja kuitenkin on sitten niinku rajallinen mahdollisuus kasvattaa sitä varastoa sillä tavalla, että olisi niinku tilattaisi jossain vaiheessa niinku ihan älyttömästi tavaraa, koska meilläkin on myymälässä nimikkeitä on noin kaiken kaikkiaan noin 6000. Pelkästään niin tämmöisiä menevimpiä saha- ja terveysvarustemallejakin on satoja, niin jos lähdet jokaista yksittäistä tuotetta niin kuin kasvattamaan kappalemääräisesti semmoiseen niin kuin varmaan tilanteeseen, että missään tilanteessa ei tule puutosta, niin ei ainakaan meidän kassa kestä semmoista. Nyt tässä on syksy edessä, niin mikä on Metsolassa ajankohtaisinta? Mitä nyt kysytään? Raivassahoja ja moottorisahoja. Näin Jouni Toppi ja nyt tosiaankin Metsolan metsäkoulu palaa myös sitten Radio Sandisin taajuuksille. Mitäs me tässä sarjassa tulemme kuulemaan? No puhutaan vähän ajankohtaisista asioista, eli raivaussahoista, niiden käytöstä ja moottorisahoista, niiden käytöstä, mihin kannattaa metsänomistaja uhrata sitä aikaansa työpanostaa. Ja jos ei innostusta mehtään riitä, niin olisiko mitään mahdollisuuksia kenties siirtää sitä omaisuutta semmoiselle, joka olisi siitä innostunut. Näin me todetaan sitten, että ei muuta kuin tervetuloa Metsolan metsäkoulun pariin myös radion taajuuksilla. Tervetuloa! Metsolan metsäkoulu palaa myöskin radioon. Radiosta se aikana alkoi ja sitten Metsolan metsäkoulu siirtyy YouTubeen ja siellä se on tehnyt ansiokasta työtä. Ja itse liikkeenharjoittaja, yrittäjä Jouni Toppi tätä Metsolan metsäkoulua siellä YouTube-kanavalla myöskin. Ja tosiaan nyt sitten tervetuloa myös takaisin radioon. No okei, kiitos, kiitos. Se alkoi siellä joskus muutama vuosi sitten tämä Metsolan metsäkoulu ja todettiin, että siihen on todellinen tarve. Se oli varmaan joskus 4-5 vuotta sitten, kun tehtiin, olisiko niitä ollut jopa 10 jaksoa. Ja siinä oli sitten vähän aikaa taukoa ja sitten mä rupesin YouTube-kanavaa pitämään, tai se oli ollut jo pitkään, mutta rupesin taas tekemään sinne videoita. Ja ihan ensimmäisiä videoita oli Metsolan metsäkoulu. Raivassahan valjaiden säädöstä. Olikohan raivassahan terän viilaamisesta jommasta kummasta tein. Ja sehän rupesi niin kuin todella nopeasti keräämään katsojia. Ja niin me sitten jatkettiin teemaa. Siellä on tällä hetkellä 160 videota tehtynä. Metsolan metsäkoulua, erinäköisistä aiheista. 160 videoa. Joo. Ja hirveä, siis ihan megahitti tuli tästä Metsolan metsäkoulusta. Siellä on joku 250 000 on parraita videoita katsottu, niin kuin yksittäistä videota. Ja karva auki 15 000 tilaajaa on meillä. Ja tässä viime viikolla katoin, niin 11 miljoonaa näyttökertaa on niin kuin kaikkiaan. Että on siellä joku istunut tuota kuvaruudun ääressä. Joo, niin Topi, mistä se sinun mielestä kertoo, että tämmöiset Metsolan metsäkoulun videot, siis ihan tavallista metsätyötä, metsähoitoa ja luontoa, niin mistä se sinun mielestä kertoo? No Suomessa on 300 000 metsänomistajia, ja jos vähän lasketaan perheenjäseniä mukaan, niin yli 500 000. Että onhan se jo niin kuin jonkunnäköinen osa kansasta, ja ihmiset tykkää Suomessa liikkua metissä, mehtä kiinnostaa. Onhan täällä niin kuin potentiaalia, ja se on tietyllä tavalla niin kuin nykyaikainen kanava YouTube. Että kulkee ihmisillä puhelimessa mukana, ja tulee hetki aikaa, niin sieltä voi katsella, mitä kiinnostavaa on ilmestynyt. Ja näiden videoiden kautta pääsee sitten aika helposti metsään.
No joo, paljon on lämmetässäkin ja tuota, pääsee siihen tunnelmaan. Tuuli saattaa siellä puhallella ja vesipisaroita tulee kuvaruutuun. Että on se semmoinen, jos vähän huonosti vertaisin, niin köyhän miehen luontokokemus. Minkälaista palautetta sä saat näistä videoista ja silloin aikanaan myös radio-ohjelmasta? No YouTubehan on silloin hieno kanava, että kun siellä kaiken voi mitata, niin kuin käytännössä ihan kaiken. Meillä on tykkäysprosentti luokkaa 98-99. Siis ihan niin kuin käsittämättömän hyvää. Kyllä siellä aina Jouni päästää suustaan jonkun sammakon, niin totta kai niin kuin joku siihen tarttuu. Ja tarttuminen voi jää niin kuin jotkut ilmaisee sen, niin kuin, mitenkä se nousi, niin kuin hyvin verbaalein sanakäänteen. Niin kuin sinä itsekin teet, eli selkeästi sinä haastat joskus vähän provosoitkin. No joo, sehän on selvä, että jos itse erehtyy provosoimaan, niin ihan taatusti joku provosoituu. Mutta se YouTuben mekanismihän on semmoinen, että tuota, mitä enemmän kanavalla tai videolla on keskustelua, niin sitä enemmän se YouTube nostaa sitä videota niin kuin katseluehdotukseksi. Ja jotkut tubettajathan käyttää tätä niin kuin ihan raakasti hyväkseen, että provosoidaan, ihmiset provosoituu ja se niin kuin heidän videonsa näkyy paremmin ja kun siellä pyörii mainokset, he tienaa paremmin. Joo, niin Topi, mä luulen, että yksi salaisuus myös näissä sinun videoissa ja jutuissa on se, että sä puhut avoimesti ja suoraan myös omasta yrittäjyydestä ja sen negatiivisista ja positiivisista puolista. Eli sä olet tällä tavalla hyvin avoin. Suomen ja Savoon sekaisin. Joo, murteista on tullut hyvää palautetta. Ja kyllä mä oon aukaissut näitä yrittäjyyden iloja ja suruja. Kyllä ihmiset on tykännyt siitä avoimuudesta, että avataan vähän sielläkin niin kuin peilin takana olevia juttuja, että miksi jotakin tehdään tietyllä tavalla tai minkä takia meillä on huollossa ruuhkaa ja on niin kuin kahden viikon jono, että mistä se johtuu. Niin, että puhutaan suoraan asiakkaalle, niin kuin se asia on. No juuri näin. Mitä muuten Metsolalle kuuluu, tuossa tuli sisälle, huomasi, että kylläpä on hyvin aseteltuja tuotteita paljon, eli ilme oli semmoinen positiivinen, kun tähän tuli, ja tässä on myös pienekonehuolto ja monenlaista toimintaa, ja tietenkin tässä oli myös pandemia-aika, niin miten oletko sä hyötynyt siitä kenties tai selvinnyt, miten kuvailisit tätä aikaa? No kyllähän korona-aika on meille ollut niin kuin positiivinen asia kaupankäynnin tiimoilta, että myynti on kasvanut, ja viime vuosi oli hyvä vuosi, tänä vuonna on sitten meitä piinannut toimitusvaikeudet, eli tällä viikolla otettiin vielä vasta helmikuun ennakoita, jotka on tehty vuosi sitten loka-marraskuussa, eli tulee jopa puoli vuotta myöhässä tavara ja yhtään ei pystytä ennustamaan, että milloin se tulee. Että se voi tulla ennemmin tai se yleensä tulee myöhemmin. Että epävarmuus on inhottava niin meille kuin asiakkaillekin. Ja kuitenkin on sitten niin kuin rajallinen mahdollisuus kasvattaa sitä varastoa sillä tavalla, että olisi niin kuin tilattaisiin jossain vaiheessa niin kuin ihan älyttömästi tavaraa, koska meilläkin on myymälässä nimikkeitä on noin kaiken kaikkiaan noin 6000. Pelkästään niin kuin tämmöisiä menevimpiä saha- ja törmävarustemallejakin on satoja, niin jos lähdet jokaista yksittäistä tuotetta niin kuin kasvattamaan kappalemääräisesti semmoiseen niin kuin varmaan tilanteeseen, että missään tilanteessa ei tule puutosta, niin ei ainakaan meidän kassa kestä semmoista. Nyt tässä on syksy edessä, niin mikä on Metsolassa ajankohtaisinta? Mitä nyt kysytään? Raivassahoja ja moottorisahoja. Näin Jouni Toppi ja nyt tosiaankin Metsolan metsäkoulu palaa myös sitten Radio Sandisin taajuuksille. Mitäs me tässä sarjassa tulemme kuulemaan? No puhutaan vähän ajankohtaisista asioista, eli raivassahoista, niiden käytöstä ja moottorisahoista, niiden käytöstä, mihin kannattaa metsänomistaja uhrata sitä aikaansa työpanostaa. Ja jos ei innostusta mehtään riitä, niin olisiko mitään mahdollisuuksia kenties siirtää sitä omaisuutta semmoiselle, joka olisi siitä innostunut. Näin me todetaan sitten, että ei muuta kuin tervetuloa Metsolan metsäkoulun pariin myös radion taajuun. Tervetuloa!